Ja oli sitten siinä. Ja siinä on takavalot ihan pimeät tässä. Tiedätkö sä, että sulla on takavalot ihan pimeät? Ahaa, no menen kuljetus. Mitä menee? Kuljetus. Kuljetus on menossa. Niin. Miten sä kuljettelet pizzoja tämmöisellä autolla, missä ei takavalot toimi? Mut se on paras pizza, hei. Niitä voi kuljettaa pimeänäkin. Okei. Okay. Ymmärrän. Kuolaks tuo? Otaks sä sen Traegerin tosta? Joo, mä ymmärrän, että sulla on kuljetus, mutta et sä vois silloin kuljettaa, jos sä puhalat 0,6 promille alkometrin, niin et sä vois silloin kuljettaa kuule noit pitsoja. Tää kone ei hyväksykö kunnon puhalluksen. Tää se on... Joo, joo, ihan sama, vaikka ois kuinka väsynyt. Ei se auta nyt, sulla on pakko puhaltaa kunnolla tää. Jos sä puhalla kunnolla, lähetään suoraan verikokeeseen. Ihan älä valehtele mulle, vaan puhalla siihen. Noin. Puhalla niin, että pilu vinkuu. Alle jää. Tää herra puhas 0,38 ja se jäi tietysti alle rangaistavuuden. Väitti meille, että ottanut yhden kaljan, mutta sekä hän että me tiedettiin, että paskaahan se puhuu siinä. Hei, älä miuta sitä autoa. Sä ajat täällä puoliksi pimeällä autolla, pikku maistissa. Eihän se homma nyt ihan niin voi mennä. Ei se auta, vaikka sä kuinka kittaat sitä fanttaa, niin ei se laimena sitä alkoholia sun verestä syyttää. Ajoneuvon takavalot korjattava asetusten mukaisiksi ennen seuraavaa käyttöönottoa. Mä kirjoitin rekisteriotteeseen välittömän korjausmääräyksen näistä valoista ja määrättiin kaveri ajamaan siihen parkkikselle takaisin, kun ensin oltiin todettu, että se ei ole ne promillet lähdössä nousuun. Ja ennen kuin ne takavalot on korjattu, niin sinä yönä ei sillä autolla pizzaa kuljeteta.